Se on hyvä, siinä on hyviä kuvia alussa, kun sitten jos ne metsäjutut menee pieleen, niin ainakin on jaksanut katsoa tarpeeksi kauan, että näkyy tää hyvä, niin kuin, Niin, hyvä niin. setti sitten. Niin. Oi vittu! Haluatko sen nyt käyttää? Joo. Joo, ja hyvin samaan kohtaan. Joo. Ei vittu. Me laitetaan tää kuivumaan. Kuivumaan vaan. Siitä tulee hyvä. Pistä tohon noin itse asiassa siihen. Joo. Pitäisikö se ampuu kerran vielä? Sitten. Tää voi valmiiksi jo sulkea tuo. Sitten se on niinku ihan täysin valmis paikka. Siitä kolme. Tää kakara paina. Se ei pysty laittamaan. Just niin. Ne ei tuu samaan paikkaan. Niin mä mietin, kuvataanko että... se, että mä lähden tästä, mutta silloin noi on tuolla takana. Pitäis kuvaa mekä silleen joo, että se... Mut silloin ei... nää on siinä takana. Onks sillä ei niin voi. Merkitystä? Ei voi. Joo. On sillä. Kysin on. Sit yhtäkkiä sieltä ilmestyy. Jos tekin takana. On tarkkaan, niin se kannattaa tehdä. Kannattaa tehdä tarkkaan, koska mä itse kirjoitan aina huomioon tommosia tyhmiä juttuja, kun monet jättää, jos kattoo jotain juttuja. Niin Voitaisiin... Niin aiha. Et. Joo. En mä voi näytellä tätä joukkokohtausta, kun mä oon yksin. Jumalauta! Samat jutut, eri linssi. Selvä. Ja nyt tulee niinku se mitä mä näen niinku kamerassa on aika pitkälti näin. Mä näen tonne ja sitten mä niinku liikun näin. Sitten se on niinku koko kuva. Siinä pitää tehdä melkeinpä ne samat jutut, että ensin sä leikkelet jotain kuvaa, sit sä etit jotain. Tää on niinku sama. Joo, hallin. Sama juttu käydä läpi taas. Joo. Sitten se tulee yhtäkkiä, olennon käsi tulee ottaa karhu. Ei mitään hätää. Se on pieni rasaikus. Karhu tulee olla sieltä. Joo, kiitos. Ota täältä, niin siinä näy. Alusta. Täällähän on jo merkintöjä nyt. Mutta... Joo, ei se mitään. Jatka vaan niitä merkintöjä tosta, niin mä otan vähän. Ihan mistä vaan. Ihan mistä vaan, joo. Joo, tiputa ihan toi maahan. Mitä mä teen? Sä? Niin kuin viimeisillä vuorimilla. Ei, toi ei oo hyvä. Se näkyy mustana. Vittu. Etäisyystä. Joo, suurin piirtein tää, niin sit se on niinku hyvä. Vähän oikealle.
Vähän vasemmalle. Nyt alkaa Joonas kivetys. On varovainen. Joo, pysäytää. Joo, sä voit pysäytää. Pete! Viittisit sä ottaa sen lyhyen, pienemmän objektiivin sieltä? Se ihan pieni, mikä siellä on. Vittu! Olihan paskia. Meneeks nyt? Nyt se menee jo. Ei jäänyt mustaa, hyvä. Hyvä, joo. Toi tarkoittaa, että sulla on vilkku päällä. Rätkällä toi tarkoitti, että Juunaksella on hyttysiä. Tuokaa mun sateenvarin. Löyhytelkää sä. Liitteensä korkuun. Heitä se vähän enemmän eteenpäin, se ei ole noin lähellä, okay. Vaan se on tässä. Ja tuu tälle ja koita niinku tolleen no, heittää se. Ihan kuin petaisit sänkyä oikeastaan. Ai päästä sen irti? Joo, päästä ihan joo, irti. Joo. Ihan kuin petaisit sänkyä, joo, aloitat okay. Silleen. Joo. Niinku, joo. Ei, se oli puhe siitä, mä tarvin tähän vettä. Mä tarvin tähän vettä. Miten vettä. Tehdään? Mun naamaa vettä. Hyvää ruokaa. Naamaa vettä. Meillä ei ole vettä, meillä on kalja. Joo. Se on niinku pepsiä. No, näitä on aika sillä randomisti aika paljon. Siitä... Noikin leikkaukset on niin nopeita. Nää on tosi nopeita. Niin, että ne on tätä. Tässä on paljon näitä tämmösiä. Ja että mistäkö elokuva kertoo? Se kertoo pissasta ja kakasta. Myös erinäinen määrä tissejä. Mutta pääosin siinä on pissa ja kakka. Kuvausryhmä oli täynnä kusipäitä. Ja ainut, jonka kanssa tulin juttuun, oli äänimies, joka jakoi persettä koko. Rahoitus. No, vesku jako persettä kadulla, niin saatiin siitä leffa maksettua. Niin ei siinä mitään. Kyllä, siinä rupesi vähän rektumia punottamaan siinä. Sitten loppu suoralle, mutta ei, kyllä se ihan hyvin meni, että saatiin 150 kasaan, niin saatiin meille korikalia sitten. Kiitos.